aloitetaan. Eli iäkkäiden päivitetty liikkumisen suositus, ja se näkökulma mulla on tietenkin se, että miten se kaatumisten ehkäisy siellä on huomioitu. Ja jos me vähän historiaa muistellaan, niin tämän näköinenhän meillä oli se viikoittainen liikuntapiirakka. Tämä oli itse asiassa 2009 vuonna tehty, 10 vuotta käytössä, oletettavasti aika monelle tuttu juttu, joka oli tosiaan tämmöinen ympyrämallinen piirakka. Ja nyt sitten, kun uusittiin niitä amerikkalaisia suosituksia, mihin tämä liikuntapiirakkikin perustui, niin kun ne uusittiin, niin siellä Amerikassa ne suositukset, niin nyt sitten oli tietenkin tarpeen uusia tämä meidän suomalainen versiokin. Ja 10 vuotta aikaa, paljon uutta tutkimusnäyttöä ja ehkä vähän uutta näkökulmaakin siihen, ja todettiin, että tämä piirakka ei enää toimi, vaan siirrytään tämmöiseen, täällä on nyt monta nimeä, onko tämä slice toisille, on nyt tämmöinen palanen piirakka ehkä, tai sitten se on pyramiidi, tai monenmoista, mitä tällä on niin kuin ehdotettu nimeksi. Mutta muoto on tosiaan muuttunut niin, että mietitään tätä vähän erillä lailla. Sieltä löytyy paljon niitä entisiä tuttuja komponentteja, mutta sitten sinne on kyllä lisätty sitten vähän uusia asioita. Ja yksi ehkä semmoinen keskeinen asia on, että kun tämä on niin kuin ollut oikeastaan terveysliikuntasuositus yli 65-vuotiaille, tämä liikuntapiirakka, niin nyt tämä meidän uusi onkin liikkumisen suositus yli 65-vuotiaille. Eli lähdetään hakemaan jo sille liikunnallekin sitä, että siihen hyväksytään monenlaista liikkumista. Ja se on otettu aika hyvin mielestäni vastaan, eli ihmiset löytää paremmin, niin kuin Marja tuossa sanoi, niin sitä, että mitä he itse jo tekee ja mitä sitten voisi ehkä lisätä siihen valikoimaan lisää. Ja tässä nyt tarkemmin näkyy ne komponentit, eli siellä on se palauttava uni ja tauko ja paikallaolo tuolla pohjalla, ja sitten muodostuu tuommoinen 3 palikan sarja, joka erityisesti ikäihmisillä on tärkeää, ja sen takia siellä lukee monipuolisesti yhdistellen, eli tämä on se, niin kuin se tärkein, tämä, oikeastaan tämä keskivartalo ja hattuosa. Ja muotohan on tietenkin samanmoinen kuin mitä siinä työikäisten suosituksessa, eli me on haluttu tämä kuitenkin säilyttää siinä muodossa, jotta näitä pystyy sitten rinnakkain hyvin käyttämään. Ja sitten kun siirtyy sieltä työikäisen suosituksesta niin kuin ikäihmisille tarkoitettuun suosituksiin, niin sitten se on myös helppo tehdä ja lähteä katsomaan, että mitä uutta näkökulmaa tämä tähän tuttuun muotoon sitten tuo. Tätä voi tietenkin miettiä niin kuin monella eri tavalla, että lähteekö niin kuin huipulta alaspäin vai pohjalta ylöspäin. Ja mä itse miellän sen niin, että lähdetään sieltä perustasta. Ja perusta olisi se, että meillä olisi lepoa ja liikettä sopivassa suhteessa. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että me lähdetään rakentamaan sille palauttavalle unelle sitä meidän liikkumisen tavoitetta. Jos me mietitään, niin tämähän on nimenomaan tämmöiseen niin kuin liikuntaneuvontaan tehty työkalu, jolloin on tärkeää, että siinä on tämä ohjaava elementti mukana. Ja unesta ei todellakaan kannata tinkiä. Mehän ei ole laitettu tähän mitään tämmöisiä unen tuntimääriä, vaan se sana on, että riittävästi. Me ihmiset ollaan erilaisia. Silloin, kun tuntuu, että on herää virkeänä, niin tietää nukkuneensa tarpeeksi. Se on semmoinen aika hyvä keino arvioida sitä omaa unen tarpeestaan. Ja unesta ei ikäihmisenkään missään nimessä kannata tinkiä, koska ihan samanlainen unen aikana ne aivot jäsentää ajatuksia ja palautuu päivän rasituksesta. Ja sitten jos me mietitään kaatumisten ehkäisyn näkökulmasta, niin erityisen tärkeää on niinku se, että me nukutaan riittävästi, jotta me ollaan virkeitä sitten siinä seuraavana päivänä. Aika moni itsestäänkin tietää sen, että huonosti nukutun yön jälkeen on helposti paljon kömpelömpiä ja sattuu sitten helposti kaikenlaista, joten tosi keskeinen asia kaatumisten ehkäisyn näkökulmasta, että saa palauttavaa unta riittävästi.
No sitten siihen unen päällehän rakennetaan niitä taukoja paikallaan oloja. Tämä on myös uutta tässä suosituksessa. Eli tähän on otettu nyt kantaa siihen, että aina kannattaa, kun vaan mahdollista, niin tauottaa sekä sitä istumista että makaamista. Makaamista voi tauottaa niin, että nousee istumaan ja istumista sillä lailla, että nousee seisomaan. Mieluummin sinne aina sinne ylempään suuntaan. Ja mikä siellä sitten on perustanut, tietenkin se, että siinä aktivoidaan lihaksia. Se paikallaanolo on lihaksille aika passiivista toimintaa ja jo se asennon vaihto ja se, että siirrytään seuraavaan vähän haastavampaan asentoon, niin aktivoi niitä lihaksia. Sitten se vähentää kehon kuormittumista, mikä aiheutuu tietenkin siitä, että ollaan siinä samassa asennossa kauan aikaa ja sitä kautta sitten tietenkin tuki- ja liikuntaelimistön hyvinvointia. Ja on tärkeää, että nämä erilaiset tauot noustaan istumaan aina, istumasta seisomaan aina kun mahdollista vähän jumpataan, niin kuin tekin tuossa äsken teitte, niin pitää yllä myös sitten sitä liikkumishyvää. Ja jos mä ajattelen kaatumisten ehkäisyn näkökulmasta, niin nimenomaan tämä liikkumisvarmuus, liikunnallinen elämäntapa, koko ajan on mielessä se, että mä liikun, mä pystyn liikkumaan ja mä tunnen liikkumiseni varmaksi ja mä haluan sitä tehdä. Ja sitä kautta se on tärkeä asia siellä kaatumisten ehkäisyn näkökulmastakin. Ja tämä on aika semmoinen asia, mistä ihmisten on helppo myös aloittaa, jos se tuntuu ne muut palikat sitten liian rankoilta. No, toi oli se pohjaosa ja oikeastaan se kaikista uusin anti, mitä siihen suositukseen on tullut. Ja mennään sitten seuraavaksi siihen monipuoliseen yhdistellen osaan. Eli siellä on ne kolme palikkaa ja niiden ehkä se tärkein peruste ja viesti on se, että niitä kaikkia tarvitaan sekä terveyden ylläpitämiseksi että toimintakyvyn ylläpitämiseksi ja parantamiseksi. Se mikä on uutta aikaisempaan suositukseen verrattuna niin on se, että pienetkin pätkät kerrallaan riittää. Eli siinä aiemmassa liikuntapiirakassahan oli se 10 minuuttia kerrallaan, vähintään 10 minuuttia kerrallaan. Nyt ei enää tarvitse sellaisia 10-minuuttisia laskea, vaan pienetkin minuutin, 2-3 minuutin liikkumissuoritukset tavallaan voidaan laskea tähän mukaan. Koska me tiedetään nykyään paljon paremmin, että niistä on myös hyötyä. Ja tältähän se nyt sitten näyttää, tämä meidän kolmen palikka, ja lähdetään käymään sitten läpi, että mitä ne konkreettisesti tarkoittaa, ja miten sitten kaatumisten ehkäisyn näkökulmasta ne on olennaisia. Kevyttä liikuskelua. Tämä liikuskelu termi on se, mikä on tuotu uutena tänne suositukseen kuvaamaan sitä sellaista toimintaa, mikä ei mene tuonne rasittavaa tai reippaaseen liikuntaan. Muistan, kun mä itse olen käyttänyt tuota liikuntapiirakkaa ikäihmisten kanssa erinäisissä tilanteissa, niin aika usein on tullut se palaute siitä, että no en mä semmoista, mikä nyt olisi noin rankkaa, mutta kyllähän mä siellä puutarhassa touhuan ja siivoon ja teen kauppareissuja ja sellaisia. Ja niitä ei ole oikein niin kuin voinut laskea mihinkään. No nyt kun on sitten näitä tällaisia liikemittareita pystytty käyttämään tutkimuksissa, niin on oikeasti huomattu, että semmoisesta kevyestä liikuskelusta, joka esimerkiksi sydän- ja verenkiertoelimistö on varsinaisesti vielä vaikuta, niin sillä myöskin on erittäin tärkeä tehtävä ja sitä pystytään nyt myöskin mittaamaan ihan erillä lailla. Ja sen takia tänne on tullut tämä kevyttä liikuskelua palikka, jota pitää tehdä mahdollisimman usein. Ja siihen tosiaan ajatuksena on, että jokainen askel kannattaa. Tehtiin se sitten kotiaskareita tehden tai ulkoillen, kauppareissulla, siivoten siellä puutarhassa, mitä tahansa tämmöisiä tavallisia puuja, mitä ihmisillä on. Eli tällä tavallaan kannustetaan ihmisiä pysymään liikkeellä, ei hautautuu sinne sohvalle. Ja tietenkin tällainen kaikenlainen liikuskelu erityisesti ikääntyessä on äärimmäisen tärkeä, koska se ylläpitää sitä liikkumiskykyä ja toimintakykyä ja sitä tämmöistä liikunnallista elämäntapaa. Että menen sinne kauppaan vaikka kävellen.
Ja sitä kautta sitten vähentää niitä kaatumisia, koska luodaan se pohja sille liikunnalliselle elämäntavalle ja sitten pystytään pitämään se liikkumis- ja toimintakyky mahdollisimman hyvänä. Se, mikä kaatumisehkäisyn näkökulmasta on tietenkin tärkeää tässä huomioidaan, on se liikkumisen turvallisuus. Eli sitten kun mietitään, että esimerkiksi ihminen haluaa, että se ulkoilu on, se on mulle tärkeä juttu ja mä haluan tehdä sitä paljon, niin sitten kaatumisehkäisyn näkökulmasta tietenkin mietitään sitten ne kelit, että onhan sulla sellaiset asialliset kengät ja onhan sulla sinne liukuesteet ja käytätkö se kävelysauvoja tai jotakin muuta, miten varmistetaan, että sitten sä et siellä ulkoilussa kaadu, vaan se ulkoilu nimenomaan tukee sitä, että et sä kaadu sitten muissakaan tilanteissa. Ja tuossa on noita ikoneita vähän laitettu vinkiksi siihen, että mitä tämä kaikki voisi olla, että siellä on mukana koiraa ja haravointia ja tosiaan kauppakärryjen kanssa liikuskelua ja ihan vaan sitä pientä käveleskelyä. No sitten päästään täältä keltaisesta tänne vihreiseen osioon ja tämä on nyt se tuttu juttu teille sieltä liikuntapiirakasta, se oikeastaan se liikuntapiirakan kaksi keskeintä juttua, mitä siellä on ollut tämä reipas liikkuminen tai rasittava liikkuminen ja sitten se sisäosa. Särkee edelleen. Pystyykö Tanja tekemään jotakin? Mä sillä aikaa kuitenkin täällä puhun, vaikka vinkkejä tulee, että hieman tuo ääni särkee. Eli tämä on se ihan tuttu juttu sieltä tosiaan liikuntapiirakasta. Ja siinäkään ei ole muuttunut mitenkään se määrä. Eli jos puhutaan reipasta liikkumista, joka tarkoittaa sitä, että pystyy puhumaan hengästymisestä huolimatta, niin siitä pitäisi tulla se 2 tuntia 30 minuuttia viikossa. Ja kaikki sydämen sykettä nopeuttava liikkuminen kelpaa. Oli se sitten varsinaista liikuntaa tai jotakin muuta, esimerkiksi sitä lumen luontia tai muuta tämän tyyppistä, mitä nyt ei kauheasti ole vielä päässyt ainakaan täällä Etelä-Suomessa tekemään. Tai sitten vaihtoehtoisesti toi rasittavaa liikkumista, samoin se tunti 15 minuuttia, eli puolet vähemmän. Saa samat terveyshyödyt, mutta lyhyemmässä ajassa, kun se liikkuminen on vieläkin tehokkaampaa. Ja se tarkoittaa, että on rasittavaa liikkumista silloin, kun se puhuminen on hankalaa sen hengästymisen takia. Pystyy vaan ihan katkonaisia lauseita puhumaan. Ja toki näitä voi yhdistellä. Voi sama ihminen liikkua sekä reippaasti että rasittavasti sen viikon aikana. Tärkeintä on, että tästä vihreästä palikasta tulisi tehtyä. Ja tuolta taas ikoneista huomaatte, mitä sinne on esimerkiksi laitettu. Niin kuin liikunnasta yleensäkin, niin eihän voi sanoa, että joku liikuntalaji on puhtaasti jotakin. Ja se riippuu aika lailla siitä henkilön omastakin kunnosta ja tavallaan mikä se toimintakyky on, että kuinka rankaksi se koetaan ja onko se sydän- ja verenkiertoelimistöä rasittavaa vai voi olla joku lihasvoimaan vaikuttavaa myöskin. Näissä suosituksissa, niissä amerikkalaisissa suosituksissa, mihin tämäkin päivitys nyt perustuu, niin niissähän korostetaan sitä, että entistä enemmän meidän pitää ymmärtää se lähtötaso, kun me lähdetään miettimään tätä liikkumisen suosituksen toteutumista. Ja se tarkoittaa sitä, että sun täytyy jollakin tavoin selvittää, että miltä se tuntuu se liikkuminen. Että onko se reipasta tai rasittavaa, jotta sä pystyt sitten sen ihmisen kanssa yhdessä miettimään, että mikä se voisi olla sitten, mikä olisi jotain eri lisäksi siihen. Eli on tärkeää suhteuttaa se rasitus siihen lähtötasoon. Eli siinä mielessä yksittäisten lajien kuvaaminen reippaaksi tai rasittavaksi on vähän haastavaa. No sitten mennään siihen reippaan ja rasittavan liikunnan perusteluihin. Eli siellähän tietenkin se pitkä tutkimusnäyttö sieltä jostain 80-luvulta asti jo on tietenkin se, että siellä on se sydän- ja verenkierto sekä hengityselimistön toiminnan parantaminen, ylläpitäminen ja siellä sitten sitä kautta tietenkin erilaisten sairauksien ennaltaehkäisy ja hoito ja kuntoutus.
Mutta sitten jos me mietitään ikäihmisiä, niin kyllähän se toiminta ja liikkumiskyky, niin tämän lisäksi on tärkeää, että siellä on se tuki- ja liikuntaelimistö on hyvä, oman hyvän toimintakyvyn tuki- ja liikuntaelimistönsä suhteen. Eli yhdessä nämä kaksi asiaa niin lisää sitä liikkumisvarmuutta ja sitä kautta ehkäisee sitä kaatumisia. Ja jälleen kerran on äärimmäisen tärkeää, että liikkuessa huomioidaan turvallisuus. Eli nyt kun me mietitään kaatumisten ehkäisyn näkökulmasta, me halutaan sen liikunnan avulla vähentää kaatumisia, eikä tietenkään saada aikaan tilanteita liikkuessa, että me altistutaan kaatumisille. No sitten meillä on se hattu. Ja jos me ajatellaan nyt kaatumisten ehkäisyn näkökulmasta, niin tämähän se on se kaikkein tärkein pihvi. Ja tämä pihvi on ollut siellä liikuntapiirakassa, se on ollut se ydin, eli se sisempi ympyrä. Ja siellä on ne kolme komponenttia, eli lihasvoima, tasapaino ja notkeus. Tai liikkuvuus, kumpaa termiä haluaa käyttää tässä, erityisesti niin kuin nivelliikkuvuuttahan tästä haetaan. Ja näistähän tietenkin se lihasvoima ja tasapaino kaatumisten ehkäisyn näkökulmasta on ne äärimmäisen tärkeät keinot. Ja siitä on se hyvin vahva näyttö. Ohjeeksi annetaan edelleen se, että olisi ainakin 2 kertaa viikossa, jotta pääsee kehittymään. Se 1 kertaa viikossa on edelleenkin aika monen näkemyksen mukaan semmoinen ylläpitotaso. Ja niinpä ikäihmisiä kehotetaan kuormittamaan lihaksia ja haastamaan tasapainoa ja sitten yhdistämään tähän sitä venyttelyä, jotta se liikkuvuus pysyisi mahdollisimman hyvänä. Ja mä oon laittanut tuonne tästä kaatumisten ehkäisyn näkökulmasta todellakin, että meillä on A-luokan, eli paras mahdollinen näyttö siitä, että nimenomaan tasapaino- ja lihasvoimaharjoittelu on keskeisin yksittäinen keino ikäihmisillä ehkäistä kaatumisia. Tämä kaatumisten ehkäisyn näkökulmasta on tärkeää kuulua kaikkien ikäihmisten siihen liikkumisen valikkoon tai heidän tarjottimeensa, miten he liikkuu. Ja noilla ikoneiden koolla on koittanut vielä vahvistaa tätä viestiä, että nimenomaan näistä kolmesta niin se lihasvoima ja tasapaino on ne keskeisimmät jutut. Eli missään nimessä hattua ei kannata unohtaa. No sitten tässä meidän materiaalissa niin otetaan huomioon juurikin tämä lähtötaso. Eli kun me puhutaan suosituksesta yli 65-vuotiaille, niin te kaikki ymmärrätte sen ja tiedätte omasta kokemuksesta, että siellä on valtava kirjo eri kuntoisia ihmisiä erilaisella sairaustaustalla ja erilaisilla voimavaroilla tuohon äskeiseen luentoonkin viitaten. Eli on tärkeää lähteä liikkeelle ja ohjeistaa sitä ikäihmistä lähtemään liikkeelle oman voinnin mukaan. Aloittaa maltilla ja lisätä sitten pikkuhiljaa sitä liikettä. Ja mielellään sitten vielä sieltä eri kategorioista, mitä tuossa noilla erivärisillä ikoneilla koitetaan sitten viestiä. Eli saisi kerättyä sellaisen hyvän kokoelman erilaisia juttuja, mistä se liikkuminen koostuu. Me edelleen ohjataan aloittamaan kävelystä sen takia, koska se on semmoinen olennainen se liikkumiskyvyn. Et jotta siis se liikkumiskyky säilyy, niin kävely on tärkeää. Sitä on tärkeää tehdä säännöllisesti. Ja sit lisäksi se, että kävelyä ihminen pystyy aika hyvin niin kun kontrolloimaan sitä rasitustaan. Et siinäkin mielessä se on hyvä tapa eri kuntoisille ikäihmisille lähteä liikkeelle. Lisäksi me tuodaan tässä esille sitä apuvälineen tärkeyttä, eli meillä on paljon hyviä liikkumisen apuvälineitä, joita on tärkeää ammattilaistenkin arvioida, että hyötyykö tämä ikäihminen siitä, ja nimenomaan, että se tuo sitä turvallisuutta siihen liikkumiseen, ja on sitä kautta tietenkin kaatumisten ehkäisyn näkökulmasta äärimmäisen tärkeää. No, lisäksi tässä meidän suosituksessa niin on niin kuin koitettu motivoida ikäihmisiä liikkeelle lähtemiseen paitsi tämän toimintakyvyn ja terveyden näkökulmasta, mikä on tietenkin se aika iso pohjavire täällä, niin myös tämmöisistä niin kuin välittömillä vaikutuksilla, että ihminen niin kuin aika nopeasti huomaisi niitä muutoksia.
Ja senpä takia täällä on tämmöinen liikkuminen piristää ja siellä on näitä asioita, kuten että mielesi virkistyy, tapaat ystäviä, muisti toimii, nukut paremmin. Ja jos me ajatellaan näitä, täällä on esimerkiksi mielialaan liittyvät asiat, siellä on muistiin liittyvät asiat ja sitten tämä nukkumisasia. Nämä on kaikki sellaisia kaatumisten ehkäisyn kannalta niin olennaisia juttuja, millä myös kannattaa yrittää motivoida sitä ikäihmistä liikkumaan ja huomaamaan sen liikkumisen hyvät vaikutukset. Ne on kaikki kaatumisen itsenäisiä riskitekijöitä. Ja sitten siinä on lopuksi sitten viety tavallaan yhteen vielä sitten se, että mikä se on se ikäihmisten liikkumisen suosituksen se tärkein juttu. Mitä se monipuolinen liikkuminen tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että sillä tavalla sä turvaat liikkumis- ja toimintakykyä. Ja sitä on koetettu auttaa, avata sitten, että mitä se tarkoittaa säännöllisellä liikkumisella. Se auttaa päivittäisissä askareissa, jolla kuvataan sitä toimintakykyä. Toimintakyky sanana on hirveän hankala. Ja se on kierretty tässä näin, että puhutaan päivittäisistä askareista. No sitten seuraavana kohtana siellä on tämä ehkäisee kaatumisia ja niihin liittyviä vammoja. Tämä on hyvin selkeästi rakennettu tähän liikkumisen suositukseen. Että sen yksi tarkoitus on ehkäistä kaatumisia ja niiden liittyviä vammoja silloin, kun päästään sitä koko suositusta toteuttamaan. Ja sitten tämä ennaltaehkäisee, hoitaa ja kuntouttaa monia sairauksia. Kaikki nämä kolme näkökulmaa erittäin tärkeitä kaatumisten ehkäisyn näkökulmasta. Tietenkin myöskin. Eli sellainen kokonaisuus meille nyt on sitten rakennettu. Mä mielellään kuulen kommentteja teiltä siitä, että miltä tämä vaikuttaa ja oletteko jo käyttänyt, onko tullut jotain käyttökokemuksia. Ja mä toivon, että tämä vähän niin kuin avasi sitä, että miksi tämä on nyt just tällainen ja minkä takia tätä ehkä kannattaisi siinä liikuntaneuvonnassa sitten käyttää. Samalla me on uusittu nyt tämä meidän liikuntaohje, mikä on Kaatumisseula-hankkeessa tuotettu. Siellähän oli se liikuntapiirakka siellä takana, niin nyt sieltä löytyy tämä meidän viikoittainen liikkumisen suositus, olkoon nyt sitten pyramidi. Ja lisäksi me on muutettu sitä tekstiä, päivitetty niin, että sieltä löytyy se paikallaan olon vaikutus ja se kevyt liikuskelu sitten myöskin sitten siellä liikuntaohjeen etupuolella, mutta muuten se on ihan sama kuin aina ennenkin. Eli jos olette käyttäneet sitä aikaisempaa liikuntaohjetta, niin nyt kannattaa päivittää sitten tähän tuoreeseen versioon. Löytyy sieltä kaatumisseula.fi-sivustolta sitten PDF:nä. Saatte otettua sen sieltä. Ja tässä on vielä nämä lähteet, eli tosiaan sekä liikuntapiirakka että nyt tämä liikkumisen suositus niin perustuu näihin Yhdysvaltain terveysviraston liikkumisen suosituksiin, jotka he on siis myös päivittäneet. Ja se päivitys on tapahtunut tämmöisen hyvin laajan tieteellisen raportin perusteella. Nämä on meidän tärkeimmät lähteet. Jos haluatte lisätietoa jostakin, että miksi tämä asia on täällä mukana, niin kannattaa sitten noihin käydä perehtymässä. Minä kiitän kuulolla olosta ja nyt mielelläni kuulen sitten vähän kysymyksiä ja kommentteja tähän aiheeseen liittyen.